Redu on ammatillisen koulutuksen järjestäjä täällä Lapissa. Meidän toiminta-alue on koko Lappi, monialainen, että voi sanoa, että meillä on melkein kaikki muut alat paitsi ei maataloutta. Meidän missio on pitää Lappi elinvoimaisena. Me halutaan olla askeleen edellä osaamisen ja elinvoiman kehittämisessä. Yksi tavoite oli se, että mietitään, että mitä laitteita meille hankitaan ja mitä se simulaatiopedagogiikka voisi tälle autoalalle tuottaa. Tarve Siberin kaltaiselle ratkaisulle tuli oikeastaan muilta aloilta, joissa on jo olemassa olevia simulaattoriympäristöjä. Ja sitä kautta ruvettiin miettiä, että minkälaisia saataisiin tänne autoalan koulutukseen. Tavoitteita, mitä asetettiin tälle Siberin yhteistyölle, oli oikeastaan se, että me saadaan laitteisto, joka toimii alusta loppuun sillä tavoin, että se ei aiheuta liikaa haasteita meidän opetushenkilöstölle sen käyttöönotossa. Eli se ei saa olla liian vaikea, vaan sen pitää tarjota, että sillä voidaan opettaa ihan semmoista perustason opetusta ja opiskelijat pystyy omatoimisesti menemään käyttämään kyseistä laitteistoa. Automaalaus on hyvinkin pitkälti käsityöammatti, eli siinä opiskelu tapahtuu koko ajan, että harjoitellaan käsillä tekemistä. Sitä ei opi muuten kuin tekemällä. Ja simulaattoreilla pystytään tekemään toistoja paljon useampia päivän aikana kuin pelkästään ruiskumaalauksella. Olemme saaneet tehostettua oppimista. Normaalissa VR-simulaattorissa opettajalla on hankalaa selittää sitä, että miten lähdetään maalaamaan, koska opiskelija on vain siellä omassa maailmassaan. Ja sulla vaan pitää suullisesti yrittää selittää, että mitä sillä opiskelijalla pitää tehdä. Kun tässä simulaattorissa niin minä pystyn harjoituslokasujen nostamaan viereen ja näyttämään siihen, että ruiskutat tällä tavalla ja tällä tavalla. Voi näyttää käsillä sitä etäisyyttä ja opiskelija voi lähteä suoraan maalaamaan siinä ilman, että sillä tarvii ottaa kypärää pois päästä. Uusi teknologia kiinnostaa nuoria paljon enemmän kuin nämä vanhat metodit ja ehkä ne kiinnostuu sitten myös sitä työalasta paremmin, kun ne pääsee sillä lailla tutustumaan siihen alaan paremmin. Kokemukset simulaattoreista yleensäkin, niin ne on kyllä tosi hyvät. Niillä päässään alkuun paljon helpommin opetuksessa kuin mitä muuten päästäisiin. Että ne helpottaa tosiaan sitä koulutusta paljon. Toistomääriä pystytään tekemään rajattomasti. Saadaan sitä tekniikkaharjoittelua siihen kasvatettua niille. Opiskelijat on tosi tyytyväisiä siihen ja me pystytään tekemään ensinnä teoriaa heille ennen kuin he pääsee harjoittelemaan. Ja ne tykkää sitten vähän kilpailla, kun on tämmöinen laite, millä pystytään vähän sen myös todentamaan se, että kuka siellä tekee parhaimpia pistemääriä. Niin ne on tosi kiinnostuneita ja haluavat harjoitella niillä tosi paljon. Oppilaitokset, jotka pohtii tämmöisen vastaavan teknologian hyödyntämistä omassa opetuksessa, niin heille viestinä, että olkaa rohkeita, on mahdollista saada hyvää ennakkotietoa, päästä kokeilemaan laitteita ja nyt ne on sillä tasolla, että niistä on oikeasti hyötyä osana opetusta.